asetapas lanaa ylös ja vietäpä tällä kertaa näin päin. On pikkusen tota David Brownissa ikkunat huurassa. Tää on välillä penkko tänne puolelle. Pitää sitä ottaa tuossa lingolla minun tämä. Sitä en tiedä, näkyy tuosta takakamerasta mitään, mikä on tuolla ulkona. Vaan mitä lumeen peitässä. Vähän näin on yhteen joo. No, nyt on tullut. Parikymmentä senttiä se antoi sitä vetiä, niin kyllähän tuo jäkäyttää tämäkin. Siellä on jäätikkä alla. Veliä. Mutta kyllä niinku korolla kannatti nuo ketjut ostaa. Ei tehdä tiukkoutta. Näissä mäkinöissä vähän niinku menisi jäkäyttää, mutta tota... No sehän on ehkä... Ehtipä itselle pitoja siellä, mitä mitään muuta on. Pahassa varassahan tuo on ryöjänä täällä. Öljypohja antaa nyt viistänä jälkeen. No siinä ekana me otan lingolla, mutta siellä on alla tämä luoska lupi, mutta se ei tuota minun linnun tämän läpi. Tehdään tällaisesti. On muuten hyvää musiikkia, pojat, tyttäriä, tytöt ja henkilöt. Ja... Asetahan ylös tämä. Ja... Jos nyt elähtis vaikka tuon riimun mukkaan tuosta. Sitten otetaan tuo. Otetaan tämä kääntöpaikka, josta työnnetään nyt, kun ollaan näin päin. Kyllä ottaa tämä laita minun ekana, eikä tuota laittaa, mutta vähän tuota. Vähän tuo tähän vähän lisseen puhallisesti. Ikkuna on auki, mä en ole tälle. Vähän kuin turkkilainen sauna. Muutenkin pehtävät mä tiedän, että auki, tuossa hakkuu mulle tänne. Kettuko siellä on
Kettu Mikkelä, joo. Kettu on pikkutellut teillä, kyllä. Ensimmäinen kyllä minun pitää tähän vaihtoon tuo hammasterä vaihto. Vähän karkemmaksi tekee. Tienpinto. Taverikkoterä. Hammasterä ja taverikkoterä, se on ihan sama. Savotta on päästävä nyt. Täällä on vähän nyt risuja. Jannut vähän tielle kautta puita, joo. Ja tämähän minä en muista noin viimeksi. Tyhjentee. Ja suoraksi pistettävä. Jääkö toiseen suuntaan tuo vaikka tuosta, mutta nyt en rupea minä kääntelemään tätä. Vielä tuo kulma tuosta puhtaaksi. Että mulla on niskat huomenna tos kyllä ihan kierräjiä on alla. Nelimakaisen vähän menisi tämäkin jäkäältä tuolla rinteessä. Ilman koon. En tiedä. Tähän tuo pajaan missä noissa mutta jättäis kesällä tai jossun vaiheessa. Mutta on semmonen löysimpi jakso siitä, että on vees sinne pihan sen. Ja että tiedät tuohon korvako kientys yli. No! Mistä on vaihetta pieni? On se kyllä hyvä tuosta. Nytreaalisesti tänne kientys. Vaihe ihan loppuun asti jätä puolelle väliin.
musiikki on, on. Jos on kyllä oija. Siinäpä sitä jo auton pientä veksloi. Se kovettuu tuossa. Ei oo mitään hätteä. Koska mä tää sitten tuo. Eläpä mene sinä sinne nyt hoijaa sitä. Aika mun strandissa tämä manne, mutta tää linkolla suurta saatte tää vähän. Oho. Mä en oo ihan väkisin vie oikein. Ihan väkisin. Tekemä kiertämässä toisin päin tuossa. Onhan täällä perhän olo polouve asti lunta. No. Oh, se pois sitä. Ajan tuota, tai jopa kuule tehdä ihan tällaista. Ihan tällaista. No niin. Tässä näköjään Jannu ketju jätti kiristetessä. Vähän löysin. Eipä se haittaa. No se haikki. Oho! Se ei ollut hyvä juttu, se! Eipä kierretäkään noin. Se ei ole routoa yhtä. Sitten mä entisin tavoin. Entisin tavoin sitten, joo. Härdeli mukka. Siinä se on vaan paikka kasvaa.
Kokeilapas, lähtikö se kuorimaan näin tästä? Korpiklaani sopii. Ihan nuoskalunta. Lumiukkoja pystyy tekemään tuosta. Lumiukkoja voisi tehdä. Pistää jannu vaihe pää. Kyllähän ne kun 2 päivää vehtää, se on vaan 3 päivää. Harmisen märkiä tuo lumiukkoja. Selvä asia. Aika paljon muuten pistää tuolla lanaa vastaan tuolla geologiaa. No miettii, että tässä ihan tuota testit täytyy tähän eturenkaissa. Jonkun verran lisää vaan. Jonkun verran ollaan vain. Ihmetellyt Jano Jussi, että mitähän minä tekisin. Ketun ja lehti. No, elähän mene sinne. Tänne tuo mällykkä pois tästä. Se on mökille tulossa vasta kuin juhannuksen. Aivan mukki. Se on näkö aikaisempina vuosina on tullut tänne juhannuksen. Tässä kävän lingolla tämä harsimassa sitten on siistimässä nokasojen reunat.
mikä se hakemma on puhunut. Maaliskuussahan ne tullaan. Huomenna linkkauspäivä sitten tehty. Ja se tuo lumipenkka kuivahtaa. Leikuteltua lunta aina. Tuolla vetää siis ei se perhana kien, ei se kien, ei se kien, ei. Ei ole kielossa niin paljon painoa, että tota. Ei kun huomaan, että oi. Heinäpaalia saa jos tänne. Tuos jänöö just sanoo, että hei. Täällä mä ne oikein. Koko ajan joutuu vähän kampeimman oikealle päähän, eikä ihan vähän. Ihan vähän. Ei se perhana nousta. Sen pikkuinen seinä, että otetaan pihaa tästä. Pihaa hämmentämään puhtaaksi. Sammuttelen kamerat tuossa ja niin poistetaan jotain entistä. Tuleepa palaa sen ja kuhma sen sajua ja näin poistetaan. Näin poistetaan. Hyvä. Selvä. Hei.